Joo, ja sitten tuli käytyä Gigantissa ja tällä kertaa matkaan lähti tämmöistä Logitechin G35 7.1 Dolby pelikuulokkeet ja aika pätevän näköiset tosta, en tiedä näkyykö tosta kunnolla, mutta joo, OVH-hinta oli 99 € ja nyt se lähti 59 € ja mulla oli ne edelliset langattomat pelikuulokkeet tossa, niin puristi päätä niin pahasti, että, tai korvia, niin mä en tykännyt niistä, annoin ne tonne kaverille pois. Ja sitten noin teknisiä tietoja, 7.1 Dolby Surround ääni, kolme säännettävä G-näppäintä, taustahälyä poistava mikrofoni ja arvosana on 4.3 käyttäjien keskuudessa, että YouTubesta katsoo pari videoa, niin kyllä porukka kehuu noita, että mutta aletaan avaa tuota pakettia ja katsotaan minkä näköiset ne on. Joo, saatiin tuo paketti tuosta auki ja ensimmäisenä on ohjeet. Ei näköjään ole mitään CD:tä siinä, niin suomenkieliset ohjeet on hyvä. Sitten katsotaan lähteekö täältä auki. Joo, tässä on näitä vaihdettavia, tarkkakiinnityksellä olevia vaihdettavia näitä päänpehmusteita. Siellä on ilmeisesti yksi asennettuna ja sitten on kaksi mitä voi vaihtaa ja lähti ihmeen helposti auki. Sori, että on kädet edessä. Onnekkäästi. Onko täällä jotain kiinnityksiä? Ei ole kiinnityksiä. Hyvä. Kuvakulmasta en tiedä, millainen on, mutta koitetaan mennä tällä. Ja siinä on itse kuulokkeet ja siinä on noin G-näppäimet ja sitten siinä on volume ja tolleen noin. Tuo liikkuu tolleen, tuo mikrofoni liikkuu tosta, että mun käsittääkseni se on silleen, että kun tää on ylhäällä, niin se on pois päällä automaattisesti ja sitten kun se laittaa tänne peliasentoon, niin sitten se menee päälle. Ja joo. Sitten on tosta päällä on joku logo tossa noin ja tää on pehmeätä kumia tää yläosa ja toinen puoli on tämmönen ihan peruskuulokkeen näköinen ja vissiin liikkuu vähän sivuttaa liikkuu, no joo, sivuttaisliike tossa noin ja sitten on aika isot noin läpykät. Mä testasin liikkeessä, että korvat meni helposti sisään, että edellisessä oli ongelmia korvien kanssa. Niin sitten siinä on, onko tämä nyt muistaakseni 3 metrin USB-kaapeli ja tuommoista kankaan tyylistä johtoa. Sitten täällä sivussa on tämä säätö. Siellä on ihan numerotkin vissiin, niin sitten on helppo muistaa, että jos kavereiden kanssa pelaa, että itsellä on vaikka vitonen tai kutonen tai jotain sinne päin, niin saa sen nopeasti säädettyä sitten oman pään mukaisesti ja tämmöttiin. Tekaa siihen muuta, niin meikäläinen lähtee testailemaan tuota headsettiä ja annetaan sitten jotkut loppukommentit tuohon vielä. Joo, ja nyt ollaan nopeasti testattu nuo kuulokkeet, että Logitechin sivulta piti joku softa ja että sai noin nippulat ja nappulat toimimaan. Ja
tämän näköinen softa. Täällä on tota noin. Tässä on nää, pystyy noita pikanäppäimiä ohjelmoimaan tohon noin. Ja sitten täällä on tota noin passot ja treplet ja äänenvoimakkuus, mikrofoni ja sun muut. Ja sitten siinä on toi tolpeääni-valikko. Sitten on jotain muita lisäasetuksia sun muita. Ja tossa nyt on 50 minuuttia testailtu ja temmattiin. Ihan ok tuntuiset päässä ja mikki en ole vielä testannut, että joo, mutta ainakin on mukavat päässä ja ihan ok äänenlaatu, niin ihan tyytyväinen tämmönen tuoteesittely.